No Minni. Mitenkäs meillä tänään menee? Sinun elämäsi on turvattu talven myrskyt pauhaavat ja vaikka ne yltyy mahdottomaksi, niin siellähän sinä vaan lepäilet lämpimässä talossa. Kuka sä oot? Hamsteri. Jaetaanko nyt syksyä? Ei se ole miellyttävä täällä. Kohta tuuli ulvoo ja sataa kylmää vettä. Eikä vaan vettä, vaan räntää. Raju tuuli pieksii harmaata lunta mustaan veteen. Peltikatot rämisevät ja ullakot huokaavat raskaasti. Selkit. Kuka herra hamsteri, kun meillä olisi noita tuoreita hedelmiä nyt tuossa? Minusta tässä vaiheessa meidän asiakassuhdettamme. Meidän pitäisi jo tietää, että me ollaan kiinnostunut ainoastaan selkistä. Niin, hyvähän se on varata elintarvikkeita. Kevätpuolella ei tahdo oikein saadakaan. Talviko on kova ja lunta tulee paljon. Valtavia kinoksia. Nyt alkaa tapahtua, kuule. Siellä on kuule telloa ja raisaa ja ruurikkia, vaikka minkälaista nikua ja nakua. Kuvitella, miten paljon marjoja. On. Kyllä niitä suolta löytyy. Sinulla on kokemusta marjojen löytämisessä. Kyllä. Osun lintuunkaan enää kuin isossa parvessa. Aika, ruurik, miten sinä syöt? Te olette, anteeksi nyt vain, pikkusen omituinen. Hamsteri! Tuolla on pelkkää kuraa ja vettä ulkona. Talven kylmä silmä tuijottaa vihamielisesti. Ja se valkoinen koura valmistautuu armoniskuun. Kuka voisi elää täällä? Kuka voisi säilyä hengissä? Saatikka sulana! Mutta ei ole epätoivon aika kuitenkaan. Ei milloinkaan, jos ihmisellä on hyvät talvivarastot. Ajatelkaa.